Se on sitten uusi viikko ja uusi kalenteriluukku on numero 9. Ja nyt on siis maanantai ja 9. päivä joulukuuta ja ollaanpa jo pitkällä. Tämä viikko kun topakoija, niin ollaan jo joulukuun puolessa välissä. Nimipäivä sankareita pitää välillä muistaa onnitella. Anne, Anna ja Anni. Kaikkia sen nimisiä tunnen kyllä monta. Oikein paljon onnea nimipäiväsankareille sekä myös syntymäpäiväsankareille. Ja katsotaan kohta tuo 9. luukun kuva ja luetaan tietysti 9. päivän tarina. Ja nyt on vuorossa tämmöinen kuin hernetuuvinki. Ensin minä ajattelin, että minä en tee siitä video, että minä vaan kokeilen, että onko, minkälainen se on. Siinä näkyy ainekset, katsotaan kohta ohjetta tarkemmin. Herneet on minulla jo ollut liossa yön yli ja nyt niitä keitetään sitten. Keitetään hauduttamalla useampi tunti. Eli tämmöinen kuin maitokolmio.fi. Tämmöiseltä sivustalta ja sivustolta, ja minä nyt luen tämän ohjeen, eli 0,5 kiloa kuivattuja herneitä, desi kuohukermaa, sitten tietysti loppuvaiheessa lisätään 2 ruokalusikkaa vehnäjauhoa, teelusikallinen sokeria ja teelusikallinen suolaa. Liota herneet yön yli, vaihda vesi ja lisää vettä niin, että herneet peittyvät. Keitä hauduttamalla 2-3 tuntia ihan kypsäksi mössöksi. Lisää kerma, suola, hivenen sokeria ja vehnäjauhot. Sekoita tasaiseksi ja kaada voideltuun uunivuokaan. Tasoita pinta sileäksi ja lisää pari ohutta siivua voita hernepuhennoksen pinnalle. Paista 175 asteissa uunissa noin 1/2 tuntia. Tai kunnes hernemuhennos saa rapean pinnan, tarjoile ja herkuttelee. Siitähän sitä vaan ruvetaan, kuulkaa, tekemään. Hernetuuvinki on pohjalainen perinneruoka, joka kuuluu joulupöytään muiden laatikoiden tapaan. Se, miksi tästä herkusta on niin harva kuullut, on iso arvoitus. Ehkäpä emännät ovat vaalineet reseptiä vähän liiankin tarkasti. Minä nyt annan tämän julki, eli työkertoko kellekään. No tässäpä kuitenkin on helppo hernetuuvinkin resepti, jolla saat vähän vaihtelua joulupöydän tarjontoihin. Paras lopputulos tulee tietenkin, kun käyttää maitokolmion lisäaineetonta ja karrageenitonta kermaa sekä maitokolmion perinteistä meijerivoita. Sen verran menee nyt kyllä pieleen, anteeksi vaan pohjalaiset, mutta ei ole kyllä maitokolmion tuotteita, nämä on ihan valion. Mutta ainakin jonkunlaista saadaan aikaiseksi. Tässä on sitten kuva. Minä en tiedä mistä tämä kuva on, minun mielestä tämä ei kyllä näytä yhtään semmoiselta hernetuuvingilta, mitä minä olen syönyt, mutta joku tuommoinen kuva siinä nyt kuitenkin on. Eli maitokolmiot.fi löytyy tämä ohje. Hernetuuvinki on, tai herneet on kiehunut nyt hiljaisella, tai hautunut hiljaisella tulella vasta tunnin. Eli liki pari tuntia vielä. Minä kuorin siitä vahdon pois ja sitten olen lisännyt pari kertaa pikkusen vettä. Kyllä ne nyt on sen 3 tuntia kiehuneet ja en tiedä lisäsinkö minä välillä liikaa vettä. Minä nyt pin jonkun aikaa ilman kantta, että haihtuisi ylimääräinen neste pois. Mutta minä laitan uunin päälle ja katsotaan mitä siitä tulee. Siihen nyt laitettiin nuo muut aineet ja sitten se laitetaan uunivuokkaan ja uuniin. Tässä on minulla nyt nuo muut aineet, eli 2 ruokalusikkaa vehnäjauhoa, teelusikallinen sokeria ja teelusikallinen suolaa ja sitten
Paljon siihen sitä kermaa tuli. Desike kuohukermaa. Niin, että minä saan nämä jauhot tasaisesti. Niin pitääkö minun panna se kerma tähän ja siihen sekoittaa nuo jauhot. Mistäs minä tiedän, kun ei ole toista desimittaa. Missähän se mulla on se pikku desimitta? Eikä mitään, minä laitan ensin nuo jauhot ja ohuesti. Tämähän on kyllä semmoinen homma, että tähän tulee, saattaa tulla kokkareita. Siihen ei tulisi niin paljon, eikä ne sieltä erotu, kun on herneitäkin. Pitkäaikainen tehtävä on, kun niin kauan piti hauduttaa noita herneitä. Vaikka oli yö yli lionneet, niin kyllä siitä semmoista puuroa tulee. Laitetaanpas nyt sinne se kerma. Ja se oli 1 desi. Pitääkö tämä nyt tässä kiehahtaa hetki vai nytkö heti laitetaan tuohon uunivuokkaan? Ei ole uunikaan vielä kyllä valmis. Aika hyvin minä sain. Nuo jauhot sentään. Kyllä sitä se aika sakkee tulee. Nyt kun se laittaa uuniin, niin hetkeksi vielä paistumaan, niin sitten se sakkeutuu varmaan entisestään. Mulla on siinä voilla voideltu uunivuoka ja siihen minä sen nyt seuraavaksi kaadan. Minä katson vielä sen paistolämpötilaan. Joo, 175 astetta noin 1/2 tuntia. Tai kunnes hernemuhennus saa rapean pinnan. Tämä on kyllä vähän heikompi uuni. Minä panen tänne 200. Tästä maistaa tuo suola kuitenkin. Tuolla on kapustassa vielä jauhoja. Ei ole kyllä ainakaan suolasta. Kyllä minä laittasin. Niin tää on sitä pansuolaa tämä, mikä vielä vähemmän maistuu. Minä kyllä laitan, ei se oo. Näyttääkin ihan sokerilta kerran. Minä maistelin, mutta kyllä tämä suolaisempaa on, ei oo sokeri. Niin tulihan tähän teidän lusikallinen sokeriakin. Se on semmoista, niin kuin jotkut jossain päin Suomeen on sitä imellettyä perunalaatikkoa, niin tämä on vähän niin kuin imellettyä hernekeittoa. Huomattavasti parani maku. Nyt on, tuo olikin kahvilusikka, minkä minä laitoin. Ei ollut teelusikalle. Just sopivan kokoinen uunivuoka. Tämä on niin kuin jouluna joulupöytään muiden laatikoiden rinnallakin, kun
Sä keksit, siihen piti panna muutama nokare voita. Montako on muutama nokare? Hernekeittovuokaa. Eiköhän sinne nyt oo. Ja ei kun uunin. Ja puolisen tuntia. Hernet tuuvinkin uunissa muhii ja nyt avataan tuo 9. päivän luukku, jos löydetään. Tuossa on luukkua ollenkaan. Pitäisiköhän mennä käymään optikolla. Ihan tsiikasin semmoista kohtaa, missä ei ollut, mutta tuossapa on. Käpy. Kuusen käpy. En oo minä vanha käpy, vaikka vanha onkin. Semmoinenkin sanontahan on, kun ihmisistä sanotaan, että vanha käpy. No niin, joulunin taikalimppu. Ja kun joutuu huomenna sitä paistamaan. Komia on ainakin kuvaa. Eikä taikalimppua ossa ainakaan meikäläinen, kun ei paljon muutakaan. Ennen vanhaan oli tapana leipoa jouluksi uhrileipää. Uhrileipäperinne on päässyt lähes täysin unholaan. Kukaan ei tiedä varmasti, miten vanha perinne se on, mutta 1800-luvulta asti uhrileipiä on kuivattu maatiloja esittävissä maalauksissa. Kuvat siis. Tapa on paljon sitä vanhempi ja kenties se on peräisin paikallisten uhripöydästä, pakanallisten uhripöydästä ajoilta, jolloin joulu oli hedelmällisyyden juhla. Vähän päästään näkö on tuota. Uhrileipiä leivottiin paljon ja niitä oli suuressa leipäkulhossa korkeana pinona koko joulun ajan. Alimmaisena oli siemenleipä, jota kutsuttiin myös kevätleiväksi. Se oli suurin ja kaikkein karkeimmista jauhoista leivottu. Ylimmäinen leipä koristeltiin suurella avaimella, joka oli ruoka-aitan symboli. Toinen suosittu koriste oli 3 kolmiosta muodostuvaa. Valknut-symboli, joka suojelee pahoilta voimilta. Muita käytettyjä koristeita olivat letit ja erilaiset muut kuviot. Joskus siemenleipä muotoiltiin sian muotoiseksi. Leipää pyrittiin leipomaan niin paljon, että sitä liikeni antaa kaikille ohikulkeville köyhille. Kun joulupukki koputti oveen ja kysyi jotain murkinaa joulun välipäivinä, hänelle tarjottiin joululeipää. Se oli uhri, jolla varmistettiin seuraavan vuoden sato. Olikin aina tärkeää muistaa leipoa muutamaa leipää karkeammista jauhoista. Ne leivät annettiin lehmille, vuohille ja hevosille. Jouluaattona kaikki saivat vähän joululeipää. Kun kaikki herkulliset leivät oli syöty tai annettu pois joulun mentyä, jäljelle jäi vain siemenleipä. Siinä uskottiin olevan taikavoimia niin kuin kaikissa muissakin joulun kunniaksi esille asetetuissa asioissa.
Siemenleivän annettiin olla esillä aina kevääseen saakka. Silloin se murrettiin pieniksi paloiksi ja murut sekoitettiin siemenviljaan, jotta vilja kasvaisi erityisen hyvin. Edellisvuotisen leivän sekoittaminen siemenviljaan kylvön yhteydessä on maakinen riitti, joka on yhtä vanha kuin leipä. Kylväjällä oli tapana syödä vähän siemenleipää itsekin ja antaa sitä auraa vetävälle hevoselle tai härälle. Tavallista oli myös säästää joulukynttilöitä ja lattialle levitettyjä jouluolkia. Hyvän sadon saamiseksi kaikki keinot tulivat tarpeeseen. Oljet ja kynttilät levitettiin pellolle kylvyjen sekaan. Sima, naisten ja jättien jumalainen juoma. Puna ja sima oli todennäköisesti vanhin alkoholipitoinen juoma ennen kuin viinirypäleitä ryhdyttiin kasvattamaan. Ja varsinainen herkkujuoma se olikin. Antiikin kreikkalaiset joivat simaa, itä-eurooppalaiset joivat simaa ja viikingit joivat simaa. Siman valmistukseen tarvittava hunaja oli harvinaista herkkua ja siksi simaa tehtiin vain erikoistilanteisiin. Olut ei ollut yhtä vahvaa, joten sitä säästettiin myös arkeen. Vanhassa mytologiassa on paljon simaan liittyviä myyttejä. Yhden sellaisen mukaan Suttung, jättiläinen, sai maistaa juomaa, joka teki kaikki sitä juoneet viisaiksi ja ruoanlaittotaitoiseksi. Runon laulu taitoiseksi, ruoanlaittotaitoiseksi. Odin onnistui saamaan itselleen tuota simaa ja siksi hän oli kaikista jumalista viisain. Siman ansiota on sekin, että ihmiset osaavat laulaa runoja. Odin halusi olla maailman viisain ja voidakseen kokea intohimoa hän kiinnitti itsensä keihällä maailman puuhun. Yggdrasiliin ja keikkui siinä ylös alas. Hän roikkui siinä 9 vuorokautta ennen kuin putosi ja pääsi juomaan Odrörerin kattilasta simaa. Silloin maailman viisaus kirkastui hänelle. Jospa se johtui siitä, kun pian kolahti muahan, kun putosi. Juomingit oli viikingeille pyhä asia. He joivat kaikki samasta astiasta, sylkivät siihen ja joivat sitten yhteisen maljan. Malja liittyy Simaan alkuperään, josta kerrotaan lisää seuraavalla sivulla. Viikingit uskoivat, että humala antoi heille Odinin viisauden. Runoilijat ja kirjailijat ovat myöhempinä aikoina hyödyntäneet Simaa saadakseen yhteyden muusaansa tai kirvoittaneet sen avulla innoitusta tuon puoleisesta. Eddan sankarirunoihin kuuluvassa Sigtrifan laulussa kuvataan, miten pyhää simaa juodaan, jos haluaa saada tietoja ja ymmärtää jotain kulttuuria. Tässä on vissiin sitten säkkeistö ja kaikki nuo uurteet kaiverrettiin irti pyhän simaan seassa saatettiin matkaan. Aasoilla on niitä, haltipilla on niitä, osa viisailla vaaneilla ja on ihmisillä osa. Suomennos aaletynni. Sammapos svenska. Allar vor av skafnar. Her vä voru o risnar. Och verfor ar via vio in helga mjöd. Och sender o vida vega. Bärru med osum, bärru med olfum, sumar med visum vonum, sumar hafa menskir men vainossa ruotsi. Mistä jumalat ja ihmiset saivat simaa? Ensimmäinen sima valmistettiin Kvaaserin verestä. Hänen puolestaan oli syntynyt 2 jumalasuvun aasojen ja vaanien syljestä samalla, kun hän puolestaan oli syntynyt 2 jumalasuvun aasojen ja vaanien syljestä samalla,
kun suvut monen sotaisan vuoden jälkeen solmivat rauhan keskenään. Täällä on kirjoitusvirheitäkin, rauhan keskenään. Mitä vaan liennoo aasojen ja vaani, aasat ja vaanat. Kvaer oli niin viisas, että hän osasi vastata kaikkiin kysymyksiin. Kaksi kääpiötä halusi hänen viisautensa itselleen ja tappoi hänet. He kaatoivat hänen verensä kahteen maljaan nimeltä Son ja Bodden. Ja kun astiat täyttyivät, loppu kaadettiin kolmanteen astiaan, Odörerin kattilaan. He sekoittivat vereen hunajaa, ja kaikki, jotka joivat lientä, muuttuivat viisaiksi ja osasivat kirjoittaa runoja. No voi, hyvää päivää. Eräänä päivänä Suttung jättiläinen sai Simaa käsinsä ja piilotti Simaan Nytbjörgiin, mistä hänen tyttärensä Kunlod vartioi sitä. Oden sai kuulla tuosta viisaaksi tekevästä ihmejuomasta ja halusi sitä itselleen. Hän hurmasi Kunlodin ja nukkui hänen sängyssään 3 yötä. Sen jälkeen Kunlod antoi Odinin juoda 3 kulausta Suttungin Simaa, mutta Odin oli janoinen ja joi kaikki 3 maljaa tyhjäksi 3 kulauksella. Ennen kuin jätti hänet kotkan hahmossa, hän lenteli yli peltojen ja Osgårdissa kaikki aasat olivat kaivaneet esille kaikki maljanmuotoiset astiansa. Odin laski maljoihin Simaa ja niin aasat ja ihmiset saivat runojuomansa. Juoma teki viisaaksi ja samalla se antoi lahjan kertoa tarinoita runon muodossa niin, että ihmiset jaksoivat kuunnella. Jos sinäkin halajat viisautta tai taiteellista innoitusta, kuten Odin, sinun ei tarvitse varastaa sitä Suttungilta, vaan voit tehdä sitä itse. Eli tässä ohje, tee itse joulusimaa. 6 desiä hunajaa, 5 litraa vettä, 2 teelusikkaa kaneelia, 2 teelusikkaa neelikoita, 1 teelusikka inkifjääriä, 1 sitruunan kuoret, kourallinen humalaa, 1/2 ruokalusikkaa viinihiivaa. Kaada vesi kattilaan, lisää hunaja ja mausteet, keitä kunnes kattilassa on 4 litraa. Lisää hiivaa ja peitä kattila kannella. Anna liemen tekeytyä 3 päivää ennen kuin pullotat siman ja suljet korkit. Voit myös käyttää koripulloa, jossa on hiivalukko. Tee omia kokeiluja. Voit kokeilla erilaisia mausteita, kuten mesiangervoa, sian kärsämöä, pippuria tai lorausta omenasiideriä. Humalalla maustaminen lisää siman säilyvyyttä. Kyllä varmaan ruppee laulattamaan ja runoja lausuttamaan, kun juopi tuommoista simmaa. Hyvin käynyt. Oho. Sitten on vielä yksi sivu ja sitten on viimeinen. Tätä etsiä nyt oluesta ja simasta. Mikäs se paistus? Sima ja olut ovat 2 eri asiaa, koska sima on eräänlainen hunajaviini ja huomattavasti vahvempaa kuin olut. Sima on juhlajuoma, jota valmistetaan jumalille, ylimystöille ja naisille. Ja vahvan juoman vaikutusta pidettiinkin jumalaisena. Olutta pantiin maltaista ja se oli Jumalan arkinen lahja ihmiselle. Skål. Sana skål juontaa juurensa olutmaljaan, josta viikinki aikana ja sitä varhaisempina aikoina juotiin olutta. Kun juotiin olut sarvista, niitä lyöttiin toisiaan vasten niin, että sarvesta roiskui juomaa toiseen juomasarveen. Se oli luottamuksen osoitus, jolla varmistettiin, että olut ei ollut myrkytettyä. Olutta erilaisiin tilanteisiin. Nykyisin on erilaisia oluita juotavaksi erilaisten ruokien kanssa ja erilaisissa tilaisuuksissa, mutta viikingeillä oli vähemmän erilaisia oluita valittavinaan. Oli uniolutta,
hirvimetsäolutta ja raivoolutta, joista viimeinen sisälsi ehkä kärpäsientä. Kuheruskuukausi. Jo 4000 vuotta sitten vanhassa Babyloniassa morsiammen vanhemmat huolehtivat siitä, että sulhasella oli niin paljon simaa kuin hän kykeni juomaan kuukaudessa. Tässä kuukauden hunasimaa ja annoksesta on saanut alkunsa englannin kuheruskuukautta tarkoittava sana honeymoon. Ensimmäinen humala. Kukaan ei tiedä tarkasti, miten kauan humalaa on lisätty olueen parantamaan sen säilyvyyttä. Mutta Pohjolan vanhin kirjallinen lähde siitä on Karoliinisen apotin käsialaa vuodelta 800, siis ei 1000, vaan vuodelta 822. Myös muun muassa Hildegard Bingeniläinen mainitsee sen. Hän oli saksalainen appedissa, filosofi ja säveltäjä, joka eli 100-luvulla. No, onpas vanha. Ensimmäinen resepti. Sumerilaisten mytologiassa maailmankaikkeudessa oluen jumalattaren nimi oli Ninkasi. Runossa, joka kirjoitettiin 3900 vuotta sitten, hänen kunniakseen on maailman vanhin tunnettu olutresepti. Tiesitkö, että kreikkalaisten ja roomalaisten mielestä olut oli barbaarien juoma, mutta sen humalluttava vaikutus ihastutti heitä. Germaanien juoman hiivaoluen etova hajua voinut verrata jaloon viiniin, tuossakin kirjoitusviirhe. Sen pituinen se. Siinä on sitten, onko siinä jumalten juomaa, hunajaista simaa. Katsotaanhan sitä paistosta. No niin, hernetuuvinki on nyt valmis. Se, että onko se semmoista kuin pitää olla, niin minä en tiedä, koska minä en ole sitä aikaisemmin tehnyt. Koitan ehtiä nyt semmoista. Nämä saadaan sitä ammennettua lautaselle. Kapustaa. Mutta minä vähän veikkaan, että minä liikaa lisäsin välillä vettä. Olisi pitänyt vaan luottaa siihen, että kyllä se että ei se pala pohjaan hämmennellä ehkä. On tää aika löysä, ei sen tämmöstä kuulus kai olla, ainakin silloin kun minä siellä kauan sitten yhden asiakkaan luona tätä sain maistaa, niin se oli ihan paksua. Mutta tästä taisi tulla nyt enempi niin kuin hyvin haudutettua hernerokkaa. Tekisi meillä vieläkin, on täällä pohjalla oli vähän paksumpaa. Varmaan se vehnäjauho. Se olisi painut tuonne pohjalle. No en tiedä, on tämä aika paljon sen tapaista. Pitäisikö tämä panna vielä hetkeksi uuniin? Ei kai. Kyllä se on ainakin kypsä. Sittenhän me maistellaan. Otin kylmää vettä, että jos suupalla. Siis tätä voi, silloin minä muistelen, että siellä asiakas tarjosi tätä ihan pelkältään hernetuuvinkia. Mutta tuossahan taisi olla tuossa ohjeessa, että muiden laatikoiden tapaan lisukkeena. Ja nyt on ihan sama. Tuo minä voin ainakin pakastaa nyt ja onpahan jo yksi laatikko tehty jouluksi. On siinä semmoinen vähän imeltynyt maku. En tiedä, olisiko pitänyt lisätä sitten teelusikallinen sokeriakin, kun lisäisin kerta suolaa. Hernen muhennusta. Kasvisruokaa. Ei ole kinkunjämiä. Voihan tuota sitten joulun jälkeen niin sekoittaa tähän kinkkua sekkaan ja syödä niin kuin hernen muhennusta joulukinkunjämille. Ei hullumpaa. On ainakin tosi hyvin hautunutta ja
Ei, ja harvoin hernekeittoakaan noin kauan keitettää. Kuuma. Mutta eipä mitään muuta kuin oikein hyvää illanjatkoa ja huomenna tavataan. Heippa!